Heipä hei, videon katsoja. Mulla kävi torstai-aamuna jännästi. Mun oven takana kävi joitakin, jotka täällä ei yleensä liiku. Eli Jehovan todistajia. Todellakin Jehovan todistajat kävivät täällä torstai-aamuna, tai siis ovella. Ja niin tietenkin, mistäs muusta ne haluais puhua kuin Herrasta Jeesuksesta tietenkin. No, eihän siinä. Kaikki se oikeus heille saavat puhua ja näin. Ja tuossa nyt ihan niin kuin, ihan siinä ne kertoivat kaikesta, kun on tullut sotaa ja että mitä tämä kaikki tarkoittaa. Ja heillä niin kuin sit ilmeisesti olisi siihen jonkunnäköinen vastaus ollut. Mutta sitten mun naapuri tuli siihen, mikä on mun enoni, tai kuka on mun enoni siinä, niin ajoin ne sitten ikään kuin pois siitä meidän hienosta keskustelusta. No, keskustelu lakkasi sitten siihen, mutta tänä aamuna niin ovella sitten odotti lappu tai tämmöinen kirje, käsinkirjoitettu kirje, jossa hän kiitti kovasti siitä, että jossa nämä Jehovan todistajista toinen kiitti kovasti ja siitä, että minä kuuntelin heitä ja kävin ilmeisesti jonkunnäköistä keskustelua heidän kanssaan siinä. Ja sitten sanovat siinä, niin kun, että jos mä haluan vielä keskustella heidän kanssaan, niin minä voin ottaa heihin yhteyttä. Jättivät puhelinnumeron, että mihin voi lähettää viestin tai soittaa ja ilmoittaa, että koska voi tulla kylään juttelemaan. No, tämä on ihan eka kerta, kun näin mulle käy. Joo, että Jehovan todistajat yleensähän ne tosiaan juoksevat täällä niin kuin ikään kuin myymässä tai jotain, mutta en ne sinänsä myy muuta kuin ajatuksia. Mutta siis tosiaan niin ekaa kertaa kävi tällä tavalla, että ne voi tilata paikalle, jos näin haluaa. Ja mä en tiedä. Mä ajattelin, että kun tällainen mahdollisuus kerta nyt on annettu mulle, niin pitäisikö mun ihan oikeasti tehdä se? Mutta ei miten tahansa, vaan mä semmoisen niin kuin podcast-meiningissä voisin sen homman tehdä. Eli kutsuu heidät vieraaksi ja kääntääkin se vähän niin kuin päälaelle. Eli minä haastattelenkin heitä ja yrittäisin saada heistä niin kuin sen heidän henkilökohtaisen minänsä esiin. Kun nyt aina kun ne täällä menee, niin nehän on niin kuin Jehovan todistajina. Mut kiinnostaisiko meitä ihmisiä, siis meitä, jotka nyt tätäkin videoa katsoo, niin saada vähän selville, että keitä ne tyypit tavallaan niin kuin sen todistajuuden takana on. Keitä ne tyypit on. Niin tulisikin tällainen näin, niin kuin, että mä pyydän tähän näin ja käytäisikin sitten semmoinen pieni keskustelu vähän niin kuin siitä, että miksi he tekee tätä? Keitä he niinku on sit muutenkin? Tyyliin, niinku, että mikä on teidän kahvimerkkinne, kun te käytte kaupassa? Kai te käytte kaupassa? Miten Jehovan todistaja elää? Tiedätkö? Tälleen niinku, se henkilökohtainen aspekti kiinnostaa mua ihmisessä muutenkin aina. Niin jos yrittäisi onkin heistä niinku sitä minuutta sieltä. Ja sitten silleen, että mikä on heidät justiin ajanut tämmöiseen Jehovan todistajuuteen ja onko ne olleet sitä synnynnäisesti ja näin poispäin. Että miten tämä homma on heillä toiminut, minkälainen niin koulutus on, että ne voi edes tehdä tuota hommaa. Onko niillä jotain tällaista, miten se homma pelittää, että mitä se tarkoittaa se JV. Se voisi olla niinku ihan mielenkiintoinen tämmöinen keskustelun aihe. Ja mä varmaan nyt käytän, olisi kiva saada kommentteja teiltä, että pyydänköhän me heidät tällaiseen niin kuin vähän oudompaan keskusteluun, mihin ne on tottuneet. Nehän aina vetää sitä keskustelua, jos sä puhut Jehovan todistajan kanssa, kun se tulee tuohon ovelle, niin heillähän on aina se tarina, mitä he niin kuin sit, tai se mantra, mitä ne jaksaa niin kuin toistaa. Mutta mitä jos sen kääntäisikin ihan päälaelle ja tavallaan, niin kuin, että mulla olisi kysyttävää heiltä niin kuin heihin,
liittyvää kysyttävää. Eikä niinkään nyt siihen Jeesukseen, mistä ne aina puhuu. Mähän en siis omaan uskooni tarvitse niin kuin minkäänlaista buustausta tai yhtään mitään. Mua ei tarvi ohjata mihinkään suuntaan mun uskoni kanssa. Mä oon niin kuin ihan sujut sen asian kanssa, mutta kiinnostaa niin kuin tosiaan se, että niin kuin, miksi ne kokee sen niin kuin tärkeäksi tämän tällaisen niin kuin ohjauksen. Mikä siinä niin kuin vetää ja mikä on nimenomaan se niiden henkilökohtainen niin kuin anti siihen, että onko ne aidosti itseään, kun ne tekee tuota hommaa ja näin poispäin. Ja mulla on paljon ideoita siihen, että mitä mä heiltä kysyn ja tälleen näin, mutta mulle voi jättää myös siihen alas sit niitä toiveita, että mitä kaikkea mun kannattaa heiltä kysellä. Niin mä sitten otan ne siihen keskusteluun mukaan sitten nämä kysymykset. Ja jos siitä vaikka tehtäisiin live, sekin voisi olla yksi siisti idea, että livenä Jehovan todistajat niin kuin läsnä. Mä tiedän, se voisi toimia. Mutta hei, kertokaa, kannattaisiko mun tehdä tämä? Mutta ei mua koskaan ikinä kukaan Jehovan todistaja tehnyt silleen, että se ihan on käsin kirjoittanut kirjeen ja laittaa sinne puhelinnumeronsa, että saa kutsua sitten kylään, jos haluaa keskustella lisää. Ja sitten se oli laittanut vielä, että jos en mä halua niin keskustella heidän kanssaan, mutta haluaisin niitä brosyyreja niiltä, niin ne voi pistää niitäkin tulemaan sitten mulle. Niin se oli vähän jännä silleen, niin okei, no mä en niin yleensä niitä brosyyreja mä en lue. Niin kuin mä sanoin, että ei, mua ei tarvitse ohjata mihinkään suuntaan mun uskoni kanssa. Mä oon ihan sujut, mutta niin kuin, joo, se henkilökohtaisuus kiinnostaa. Mikä näitä vetää niin kuin tähän hommaan? Se on se juttu. Kertokaa, mitä mä teen? Heippa hei.